Niin siinä on käynyt, että siirryttiin nyt etusuoralle molemmat. Meikäläinen tuli kaukaa takasuoraan. Kyseessä oli tietysti 400 metrin juoksu ja Zorro oli jo saavuttanut etusuoran. Mutta viime kierros meikäläiselle 10 oikein ja vähän yli 100 tilille rahaa. Kahiseva onnittelut vaan kaikille, jotka sen ilmettä. Muuhun on luottanut ja sulla oli monta? No mä en ole ihan varma, sä taisit ne No mä katoin jo, että sulla oli 4. Okay. 4 ja ennen tätä viime kierrosta niin ero oli niin, että sä johit 5. Niin okay. Meikäläinen on mennyt johtoon. Näinköhän taas Zorro vanha mörkö hiipii syksyllä. En halua selitellä mitään, mutta oli aika turvallinen johto, niin mä ajattelin, että voi vähän riskillä hakea. Ja se nyt, voisi sanoa, että se kostautuu. No mä en nyt tiedä sitten, miten sä riskillä hait sitä, että kuitenkin jos katsotaan viime viikosta riviä, niin ei tainnut olla yhtään 13 oikein. Ja mä saan 10 oikein rahaa ja mulla on enemmän kuin sulla, niin todennäköisesti sä oot yrittänyt vetää vaan salettiiriviä ja se ei ollut lähellekään toteutu. No jos koska oli aika paljon yllätyksiä viime viikolla. No mutta turha tässä nyt enää vanhojakaan. Tilanne on aika tasainen. No aika tasainen yhdellä. Mut hei, meillä on tuossa PK35 naisten joukkueen paita ja tietysti tässä nyt lähiviikkoina pelataan isoja matseja nimenomaan naisten fudiksessa. Naisten maajoukkue Viro vastaan tuiki tärkeän ottelu lauantaina ja sitten loppukuusta niin PK35 Vantaa pääsee kokeilemaan kyytiä Lyonia vastaan, joka voitti viime vuonna naisten mestareiden liigan. Eli 2 kertaa putkeen. 2 voittaa, okei. Joo. Eli hienoja otteluita naisten Suomi-fudiksessa. Mutta ei mitään, hei, mennään Englannin Valioliigaa ja mestaruussarjaa ja otetaan saletit siitä normaaliin tapaan. Mikä sun saletti on tällä viikolla? Eli mun saletti tulee tälle kierrokselle kohteesta 6 Valioliigaa, Fulham, West Bromwich. Tähän tulee pommivarma kotivoitto. Fulham aloitti kauden loistavasti, mutta viime viikot ei ole oikein peli sujunut ja tullut tappioiden perään. West Bromwich puolestaan on pelannut ihan hyvin koko alkukauden ja porskuttaa aika vahvastikin tällä hetkellä siellä sarjataulukossa. Mutta tällä hetkellä vielä sarjataulukon tilanne hämää. West Bromwich ei ole näin kova joukkue ja Fulham on taas huomattavasti mennyttä virettäänsä parempi joukkue ja tulee ihan varmasti napsimaan voittoja. Ja nämä on just semmoset pelit, mitkä se Fulham klaaraa kotikentällä. Vaikka sieltä lähti pari kovaa jätkää pois tuossa siirtoikkunan viime metreillä, mutta kova luotto lontoolaisryhmä Fulhamiin, joten 1 tähän. Meikäläisen saletti tulee kohteesta 11, jos pelaa vastakkain Bolton ja Watford. Kotijoukkojen Bolton ei ole aloittanut kautta sillä tavalla, mitä tietysti niin kuin kaikki me odotimme ja oletimme ja on ollut vaikeuksia, mutta mä uskon siihen, kuitenkin se materiaali on mestaruussarjaan kärkipaikan materiaali, eli mitään vaikeuksia ei pitäisi Boltonilla olla, mikäli vaan niin kuin pelit lähtee kulkemaan. Boltonille tuli maajoukkuetauko mitä parhaimpaa saumaa ja mä uskon, että toi on käytetty hyvin hyväkseen ja Bolton aloittaa tästä nyt sitten vihdoin ja viimein napsimaan niitä pisteitä, eli selvähkö kotivoitto Boltonille. Sitten mennään ylläreihin. Ja mun tulee oikein jättiyllätys. Kohde 4, Stoke, Manchester City ja tähän tulee tasapeli. Manchester City, kaikki tietää, ihan huippujoukkue ja pelannut, tai ainakin pelannut tuloksellisesti hyvän alkukauden, mutta kun katsonut peliä, niin siellä vähän puolustus vuotaa, eikä peli ei ole vielä ihan niin sanotusti uomissaan, eikä ihan siinä mestaruusvauhdissa vielä. Stoke edelleen ärsyttävä joukkue jokaiselle ja varsinkin kotikentällä pystyy ottamaan pisteitä ihan keneltä vaan. Ja Stoke oikeastaan ollut tämmöinen tasapeliautomaatti koko alkukauden ajan, joten luotetaan siihen, että tämä tasapeliputki jatkuu ja Stoke nappaa pisteen Cityltä, joten kohde 4 siihen yllätysristi. Meikäläisen ylläri on myöskin risti ja se laitetaan kohteeseen 5, jossa pelaa vastakkain Aston Villa ja Swansea. Swanseahan on saanut enemmän tai vähemmän lentävän lähdön tähän kauteen ja sitten taas Aston Villan peli on nyt niin kuin pikkuhiljaa menemässä siihen suuntaan, mikä niin kuin käytännössä tuolla joukkueella ja mitä tuolla joukkueella on kapasiteettia. Swansea, mä jo jossain vaiheessa tuossa sanoin jo tässä nuoren kauden aikana,
muutama peli pelattu, että Swonsilla jossain vaiheessa lähtee se mäki menemään toiseen suuntaan. Ei missään nimessä tule vetämään semmoista kautta, mikä toi alkukausi kokonaisuudessaan on ollut. Nyt on jo tasuri Swonsilla alla, Aston Villa voitto tasuri muutamasta viimeisestä pelistä ja tämä kyllä haiskahtaa, jos katsoo, että miten nuo pelit viime aikoina on mennyt, niin molemmat joukkueet olisi todennäköisesti tyytyväisiä tasuriin ja tullaan nuhjaamaan 0-0, eli tulosveto on myös hyvä vinkki. Näin Zorro yrittää kasvaa vähän pituutta tässä videon aikana, saa nähdä, että miten se riittää tonne vakiokupongille ja miten Zorron merkit vuotaa ja mihinkä suhteen. Katsotaan, miten toi sun pituus riittää sitten 7 ottelussa. Ensi viikkoon, moi moi. Moi.